reippaaseen myötätuuleen. Pisin koskaan suomalaisen hyppäämä hyppy 8.41. Ja sitten on pitkien viestien vuoro. Ja perinteisesti pojat ja miehet ovat tässä lähdössä yhtä aikaa. Poikien ratajoukkuetta valitettavasti ei ole tullut. Mutta sen sijaan miesten joukkue on tullut ja se on Petteri Monni, Gustav Klingstedt, Oskari Mörö ja Ville Wendelin. Ja Ruotsi, Axel Bergram, Niklas Åkerström, Nilde Oliveira ja Johan Wisman on Ruotsin joukkue. Ja tällä tavalla tässä nyt käydään sitten tiukkaa taistelua myöskin todella näistä tärkeistä maaottelun pisteistä. Poikien joukkueessa juoksevat Erik Back, Matias Linkoaho, Nikolas Taba ja Ville Lampinen, ja Ruotsin joukkueessa vastaavasti Karl Sjöstedt, Alexander Holmblad, Fredrik Ekholm ja Markus Mortensson. Ja poikien tilanne on se, että Suomi johtaa poikien maaottelua 109-86. Siellä rintamalla näyttää hyvältä. Sen sijaan nyt erityishuomio kyllä kiinnitetään tähän miesten viestiin. Siinähän pinnat menevät siis 5-2 ja muistetaan se, että miehet sössivät eilen oman viestinsä. Eivät saaneet pikaviestissä pinnaa, vaan Ruotsi vei siitä ne 5 pistettä. Ja eilisen päivän toinen uutinen oli sitten tämä Kasin töniminen, joka päättyi sitten Granlundin ja Ekhamren hylkäämiseen. Se ei vaikuttanut sitten muuta kuin siinä tietysti pinnat pistettiin uusiksi. Mutta nyt sitten tosiaan tämä pitkä viesti. Muistetaan nyt koko ajan tämä jännite tässä, mikä on olemassa ennen näitä keskeneräisiä lajeja. Ruotsilla siis johto. Ruotsilla se pinnan johto ja ennuste tässä nyt ei ole niin kovin ruusuinen, jos katsoo täällä juostua 400 metrin kilpailua tai vaikka historiikkia viimeiseen 20 vuoteen. Suomi on vain 3 pystynyt pitkän viestin voittamaan, edellinen toki vuonna 2008, jolloin Matti Välimäki voitti myöskin henkilökohtaisen 4 matkan. Sitä ennen 2002 ja sitten 1994, joten kyllä tämä on ollut vahva ruotsalaislaji. Kyllä, ja tässä Johan Wisman urakoi nyt. Wisman on juossut tällä sileän 4, voitti, sen oli 2 mukana, sen voitti tosin Ostrand, ja nyt sitten Wisman jälleen ankkurina Ruotsin joukkueessa, eli urakkaa lyödään niin kuin lyödään myöskin Nilde Oliveiralle, jolle hänellekin on jo 3. matka. Ja tässä lähtee Suomen joukkueen avausosuutta siis viemään Petteri Monni ja Ruotsin avaajana vastaavasti Axel Bergram tässä, kun puhutaan siis nyt miesten maaottelusta, ja poikien ottelussa sitten tilanne on erilainen, ja poikien ottelussa siis Erik Back Suomen joukkueesta ja Karl Sjöstedt Ruotsin joukkueesta, mutta tässä siis Ruotsin avaaja Axel Bergram ottaa vielä tässä Petteri Monnista pientä niskalenkkiä ja tuo Ruotsin ensimmäisenä vaihtoon, mutta aika yhtä aikaa siinä mennään, ja näin Gustav Klingstedt pahtaa siinä sitten Niklas Åkerströmin perään, ja vastaavasti poikien puolella Suomen Matias Linkoaho vie viestiä ja Ruotsin viestiä vie Alexander Holmblad. Takasuoralla miesten puolella edelleenkin tilanne se, että Ruotsi muutaman metrin johtoasemassa. Siellä on Niklas Åkerström, ja nyt pitäisi Klingstedtin pysyä kyllä siinä kelkassa hyvin mukana. Täältä tulee poikien viesti kaksikon takaa. Poikien viestissä tilanne siis se, että Suomi johtaa sitä maaottelua selvästi. Sen sijaan miesten puolella tilanne erittäin jännittävä. Pinnan ero Ruotsille, ja sitten Klingstedt, joka on näköjään jakanut voimansa erinomaisen hyvin ja tulee loppusella komeasti vielä ohi. Kyllähän tässä Suomi haastaa vielä tiukasti Ruotsia. Seuraavalle osuudelle lähtee Oskari Mörö. Eli nuoria miehiä lyödään nyt sitten tiukkaan paikkaan kehiin, ja erittäin kokenut Nilde Oliveira lähtee perään, urakkamies täällä. Näin ollen mielenkiinto säilyy. Poikien puolella säilyy myöskin mielenkiinto, koska siellä poikien puolella sitten lähtee Ruotsin joukkueen 3. osuutta viemään Fredrik Ekholm, ja Suomen 3. osuutta vie Nikolas Taba. He menevät aivan, tässä on oikein identtinen viesti, siellä menevät miehet ja takana tulevat pojat, ja tällä hetkellä tilanne on tosi mielenkiintoinen. Nyt pitäisi kyllä sitten pystyä Oskari Mörön ilman muuta vastaamaan tähän Nilde Oliveiran kiriin, ja Mörjö pysyy hyvin mukana. Kyllä erittäin hyvin Mörjö juoksee myös tässä, ja Suomi juoksee hyvää pitkää viestiä, se on sanottava heti jo. Mörjö haastaa siinä kokeneen Oliveiran, ja ankkuriosuudesta tulee mielenkiintoinen, koska Ville Wendelin pääsee vähän tuoreemmin jaloin sinne. Wisman on juossut täällä jo 2. ja sitten ankkuriosuuden liikkeelle. Wisman painaa perään, ja Wisman ei ole tottunut kyllä näissä tilanteissa
tosiaan häviämään ja lähtee menemään hurjaa vauhtia ja Wendelin jakaa siellä voimansa sitten toivottavasti oikein. Poikien puolella tilanne on se, että Ruotsi karkaa ja siellä sitten Markus Mortensen lähtee ankkuriosuudelle ja Nikolas Tabaa suomalaisen juoksijoista sammahti aika pahasti ja Ville Lampinen siellä ankkurina, mutta kaikki huomio nyt tänne kyllä, siellä on Johan Wisman, kokenut Johan Wisman sen verran hyvässä vauhdissa, että Ville Wendelin ei täällä tätä pysty ottamaan kiinni, vaikka Wendelillä vielä on siinä mahdollisuus loppusuoralla tällaista tehdäkin ja näyttää vahvasti siltä, että Ruotsi vie tässä ja niin kuin viekin pisteet 5-2, ei ole missään tapauksessa yllätys, mutta sen sijaan oli hienoa havaita kuitenkin Monnin, Klingstedtin ja Mörrön hyvä juoksu, sen sijaan Wendelin ei pysty mitään Wismanille, joka täällä urakoi tosiaan 3 matkaa ja tuo Ruotsin pitkä viesti voittoon, 30-15 on voittoaika ja tällä tavalla joukkueella Bergram, Åkerström, De Oliveira, Wisman, Ruotsi voittoon ja Suomen joukkueen Monni, Klingstedt, Mörrö, Wendelin ottaa siinä sitten sen 2 pistettä. Ruotsi vie poikien viestin ja täällä tulee sitten Suomen joukkue myöskin maaliin. Ei mitään suurta yllätystä. Ilahduttavaa oli nähdä tietysti tämä, että nämä meidän varsinkin